No niin. Jokohan meidän äänikin kuulus ollaan siis sunnuntaissa ja taas tuota Formulan parissa. Formulan parissa ja taas tunnistut pikkusen myöhässä. TPJ on paikka. Mikko Hersi Persi? Ei, joku sieltä uppuu vielä. Jokke ei pääse tänään osallistumaan. Jokke, joka keskitti eilen pari kierrosta tänne loppu kolmos sieltä. Ilmoitti äsken, että on estynyt tämän päivän kisoista, niin... Kyllä, eli tota... Aressi puuttuu. Aressi on. Onko se huhtari? On seuraava arvas. Kyllä, huhtari uppuu. Saanko me huhtari kututtu tänne itse? Tosiaan siellä eilisen Unkarin GP:n jälkipuinteja vähän juttiin tänne käymään myös, itse sekin vähän sotki tätä aikataulua, mutta ollaan mennyt lähetys saatu kuitenkin pyörimään, jos kohta saat sitten jo kisakin pyörimään, siellä tuli pieniä aikasakkoja, jotka laitetaan sitten täytäntöön tämän kilpailun loppusijoituksiin. Ja tuota... Yhtä kisailijaa meillä vielä tällä huutta. Se on huhtari, joka nyt uuppuu jostain syystä. Tänä viikonloppuna muutenkin ollut näitä internetin kanssa ongelmia Telialla ja sitten tuota näköjään laite ongelmat ei säästänä meitä tältäkään päivältä. Toivottavasti saatais huhtari tässä vielä. Huhtari vielä mukaan. Siellä tuota, tosiaan sitä eilisen kisan tuota, rangaistuksista, niin siellä Aressi tuota, 3 sekunnin rangaistus, Ford Focus 3 sekunnin rangaistus ja Kalkkeras 3 sekunnin rangaistus lasketaan tämän kisan loppuaikaan. Eli tämän kisan loppuaikaan heille 3 sekuntia lisää. Ford Focuksella oli suoralla kiillaamisesta. Aressilla oli ensimmäisen kierroksen ensimmäisen mutkannin päälle ajosta ja Kalkkersille katsottiin 3 sekuntia turva-auton jälkeen työntämisestä myös, niin ne laskettaan tämän kisan viimeisiin. Tämän kisan lopputuloksiin niin sitten 3 sekuntia. Että tota... Kyllä, huhtari meillä edelleen uuppuu siellä tuota. Nyt on kyllä mielenkiintoista, ei saada huhtaria nyt edes täällä kiinni, missä mies. Missä mies huitelee? Meillä nyt vähän tässä valitettavasti aloitus viivästyy. Odotellaan hetki pieni, yritetään saada mies kiinni. Jos tulee huhtarilta minkäänlaista ilmoitusta, niin sitten mennään 18 autolla, että kyllä jostain kautta pitää saada kiinni sitten, että ei tässä nyt jää odottamaan koko päivässä. Aikataulu puskee päälle ja... Kyllä. Nyt ollaan... 10 minuuttia tässä aloiteltu, niin tuota... Eikö me lyödä
Kyllä, nyt laitellaan kisat sitten tuota. Sitten mennään 18 kuskilla, eli Jokke ja Gamer puuttuu ja Puhtari puuttuu myös nytten, niin löydään aika ajot tulille ja katsellaan, jos saadaan Huhtari vielä liittymään sitten jälkikäteen tähän kisaan. Mut ei oo tullut tuota mitään ilmoitusta nytten, niin hankalapa meidän on tässä mitään muuta tehdä. Nyt on vähän aikaa odoteltu ja näin pois päin. Laitettais täältä vielä meille ryhmä päälle. No niin. Sitten odotellaan, että päästään aika-ajan kimppuun. Ja tosiaan Belgiaan Spa on rata. Ja Spaahan me lähdetään siinä pistetilanteessa, että Kalkkers johtaa tällä hetkellä 26 pisteellä. Simo toisena 18 pistettä, Arttu kolmantena 15 pisteellä. Forpokus neljäs 12 pistettä, Kolari sen jälkeen 10 pisteellä. Hersi Persi 8 pisteessä, Sirlisveikki 6 pisteessä. Tomi Vasi Juhani 4 pisteellä, Lampun Parstin 2 pistettä ja A. Timgren 1 piste. Ja näistä asetelmista lähdetään tähän toiseen osakilpailuun. Ja keli näyttäisi kuivalta. Kyllä, se luppaa hyvää ja nopeaa keliä tällä päivällä. Ja siellä tulleekin Jopelikseltä jo ensimmäiset veikkaukset, että Simo, Hersi ja Kalkkers olisi kolmen kärkiä. Sen näkee kyllä, en tiedä, onko Jopeliksen veikkaus aika-ajoista vai kokonais sitten GP-tuloksia, mutta otetaan ensin sitä aika-ajoveikkauksia. Ja tästä päästäkin Artun kyyvissä tähän ehkä tämän radan parhaisen ohituspaikkaan. Tämän suoran päässä oleva sikainen ja ennen oleva jarrutus, niin on ylivoimaisesti tämän radan paras ohituspaikka. Ja Hersi Persin vanit on jälleen herännyt. Tässä taas yllättäen, niin kuin aina nähtävästi kuuluu, niin meidän tekniikka vähän yski joka puolella sitten tuon netin suhteen. Tai siis ei välttämättä pelkästään meidän tekniikka, tällä kertaa vaan myös kilpailijoiden puolesta, niin meidän ongelma oli saada siis tuo kaikki kassa ja itse ei saatukaan, kun sieltä osa ei tullutkaan mukaan, niin Puhtari ei tullut ja Jokke ilmoittikin jo aikaisemmin, ettei tänään osallistu. Mutta mennään 18 kuskin kanssa ja saadaan varmaan ihan kuitenkin värikäisen vaiheen rikas kilpailu tällekin osanottajaporukalle. Kyllä, ei mitään. Mitä epäilystä sen suhteen? Katsottais päästäks noita kohtaan, päästäis varmaan jo nopeille kierrokselle. Siellä ainakin on lähdössä, onko Nuutti lähdössä siitä nopeille kierrokselle ja saadaanko me vähän tuonne grafiikkaa sitten taululle myös? Kyllä, laitetaan tältä karttaa ja näin, tämmöisellä grafiikalla tänne. Nuutin kyyvissä tullaan tänne radan vähän teknillisemmälle osa-alueelle ja mä luulen, että tänään esimerkiksi enemmän korostuu eilisen verrattuna se, että minkälaiset säädöt on. Että siipisäätä varsinkin, että minkälaisella siivellä siellä ajetaan, niin
huippunopeudet saati sitten tää keskialueen teknisempi osuus, että... Kyllä, siihen jos laittaa auton paljon siippeä, niin se rokottaa kyllä armotta sitten noilla pitkillä ja vauhikkailla suorilla, että se näkyy sillä, saattaa yhdellä suorilla useampi kymmenys hävitä ajasta, jos tuota on vähemmän siippeä sitten autossa. Nyt ollaan tässä Janetskin kyyvissä. Joo, laitettais tuota... Vielä nuo ajat tuonne sitten näkyviin tuonne. Kierrosaika itse päästiin just tähän tulilaivan kyyttiin. Kyllä, tässä vaiheessa Kalkkers kisan noppen kierros 1.42.839 ja se alkaa olemaan jo semmosia aikoja, että tuolla saatetta napata jo tämän päivän paalupaikka. No, Dirt ihan noppasti paalupaikka jakamassa siellä jo, että kellossa kuitenkin 13 minuuttia, niin... Hei, nyt tota, linja vaihtui aivan täysin näihin tota, näistä Dirty Racing F1, F2 ja F3 sarjoista. Siellä on otettu ne helpot pois kuleksimasta, siellä on veikkaatu aina varman päälle, niin nyt lähdetään hakemaan tota, jo tämmöistä. Ai nyt mennään jotenkin iso kala eellä. Ja... Nyt on iso vaihe silmässä, ei lähdetä yhtä säästelemään enää tälleen OP Formula 1 sarjan päätöspäivänä, niin nyt ei säästellä yhtä. Joo, siellä tosiaan Kalkkers tällä hetkellä käreessä. Kalkkersilla on siellä eilisen Unkarin GP:n jäljiltä niin täyspiste. Otti myös nopein kierros ja 25 pistettä. Mutta sitten myös tuli tuomaristolle jälkeenpäin tutkintapyyntö. Muutaman kuljettajan, tai itse asiassa tuli kaikkiaan, tuliko 5 vai 6 kappaletta niitä tutkintapyyntöjä. Kolme rangaistusta niin se jouduttiin jakamaan ja ne jaettiin sillä lailla tuosta eilisen Unkarikisan pohjalta, että 3 sekuntia tuli 3 kuljettajalle lisää tämän päivän kilpailun lopputulosaikaan. Eli ne, mitkä tulokset tulee näkymiin tuohon näyttöön, niin ne ei ole vielä sitten ne lopulliset tulokset sitten GP:n osalta, että siihen pitää laskea sitten Kalkkersille, Aressille ja Ordille, niin 3 sekuntia lisää tuohon loppuaikaan. Siellä Apina vähän kysyy Livechatin puolella, että saako Hersi tänään aika-ajot maaliin, niin toivottavasti. Olisi se mukava saada Hersikin niin tota, lähtemään jo vähän edempää tota, niin, liikenteessä. Ei tarvitsisi lähteä sieltä letkan hänniltä, vaikka hyvinhän tuo piste sijoille taas kannattaa eilen. Hersi, joka teki eilen loistavan nousun ja oli lopputuloksessa kuuentena, niin teki kyllä todella mahtavan nousun eilisen tuota, tuloslistalla. Ja tosiaan, jos sieltä pääsisi lähteä vähän ylempään, niin se vähän auttaisi aika paljon tuohon GPS:n sitten itessä. Kyllä. Katsotaan tästä eilisen kakkosen Simon kyytti. Simo lähtee tästä noppelikierrokselle just, ja siitä saattiin kello käyntiin. Niin katsotaan, minkälainen on Simon vastaus tuohon Kalkkersin ensimmäiseen. Vähän liukasta näyttää tuohon ekaan mutko ulos tullut oleva. Näkyykö se kellossa, sitä ei vielä tiedetä. Siellä jo ottaa Hersi-Persi vähän. Hersi-Persi on varikolla, niin siellä jo ottaa vähän chattelemaan välissä. Teitä on mukavasti siellä nyt kahtomassa langan toisella puolella, niin laittakaa meille viestiä, kommenttia, turhia toiveita, niin katsotaan mitä sinne saadaan vastattua sitten. Ja sitten omia suosikkikuskeja, niin totta kai saa kisan aikana kannustaa ja laittaa tsemppiviestiä chattiin, niin tota, lueskellaan niitä sieltä. Ja ketkä ette ole vielä ottanut meitä seurantaa, niin Twitchissä painakkaa seuraan näppäintä. Ja sitten Instagramin puolella esimerkiksi niin Dirty Racing Official. Ottakaa siellä meidän seurantaa, sinne tulee lisää info näistä meidän sarjoista, tämän päivän kisasta ja kaikista mahdollista muusta. Kiinni. Sivulla on hyvä rako nyt ajaa aika jo kierrosta. Siinä on tyhjää rattaa eessä, ei ole ketään
tehtää, niin pitää tulla väistelemään ja miettimään, sattuuko eteen. Ja purppuraa toiseen sektoriin, sillä näette tuolla kartta on tuossa meidän oikeassa reunassa, niin Simo tulee tuonne, missä numero 3 näkyy, niin tulee sitä suoraan juuri tällä hetkellä, noin. Tämä loiva vasen, ja sitten tullaan tähän viimeiseen chikaaniin. Ennen sitten maali suoraan ja katsotaan mitä kello tykkää. 2, 3 vielä hakkee. Ei aivan kerkki, neljänneksi tällä hetkellä. Kyllä. Tällä hetkellä vähän porukkaa nopeilla kierroksella. Aressi aloitti just nopein siitä ja katsottaisi Aressin kyyvissä. Puolet aika-ajosta muuten jäljellä, niin nyt voitte sinne Livechatin puolelle laittaa veikkauksia, kuka tämä aika-ajon vie. Ja joo, äsken Dirti kun sanoi tuossa, että toiveita toteuttaa, niin ei taitettu eilisiä omiakkaan puheita toteuttaa, niin katsotaan vielä, jos jotain toteuttaa. Taas yllättäen, vaikka kuinka ajoin se kaikki piti olla reilassa ja kunnossa, niin sitten viime hetkellä, niin vielä vaan laitteet onnistumaan yllättämään, että tota ja jälleen jäi se Androsin haastattelu sitä kisan alusta sitten pois, vaikka herralla laitettiin viestiä ja luvattiin. Katsotaan, saadaan se tohon kisojen väliin nyt sitten. Toivotaan. Siellä Sepsi Blacksnake sanoi, että Kalkkers vie aika ajoin. Ja Apinavaha on sitä mieltä, että hersiltä loppuu ohitettavat, jos saa hyvää ajan tässä aika ajossa. No se on, kun tarrattaa paalulla ja painelee karkkuun, niin ei siinä paljon tarvitse muuta kuin ehkä kierroksella ohitella sitten. Niinpä. Tullaan Aressin kyyvissä täällä. Tullaan tätä kakkossektoria. Aressilla myös loistava paikka ja aika jo ei ole tuota ei ole kettä eissä. Kyllä, nyt täällä kolmatta sektoria viilettää. Tulee tähän loivan vasuuriin. Tää on semmonen mutka, mikä ajettaa vielä ihan hanapohjassa tänne chikaniin asti ja taas kohti uutta kierrosta. Itse asiassa kohti varikon. No Kalkkersilla on täällä nopein kierros menossa, että jotta pystyykö parantamaan. Siellä Kedon 01 kysyi, että saiko Kalkkers eilisestä incidenteistä penaltti, niin kyllä siellä Kalkkersille 3 sekuntia lätkästettiin sitä safety carin jälkeen tulleesta kontaktista jokeen kanssa. Siinä videolla näkyy, että näyttäisi, että tulee pieni kontakti, niin siitä 3 sekkaa. Joka lasketa tosiaan tämän kilpailun loppuaikaan. Kyllä, eilisen tuloksi ei vaikuta, mutta tässä tähän Belgian osakilpailun päätösaikaan, niin lisää tämän kaverille 3 sekkaa. Ja F666A kysyy, kellä kaikilla penaltti, niin ne käytettiin tuossa läpi. Aressi, Korpokus ja Kalkkers, kaikilla on 3 sekunnin penalti. Ja ei riittänyt, mutta se Kalkkersin ensimmäinen kerros vielä pisti paremmaksi. Kyllä. Ai. Tosiaan Korpokus, Aressi ja Kalkkers, niin heillä on 3 sekuntia loppuaikaa penaltia. Kyllä, tämän takia me lähden näihin riskivettoihin. Me on yleensä pelannut aina valvan päällä. Eli tässä vaiheessa 6 minuuttia, tai vähän rapiat 6 minuuttia, aika ei ole jäljellä. Kalkkers kädessä, Nuutti 2, Arttu 3, Simo 4, Janetski 5, Lamppu 6, Hiippari 7, Kolari 8, Fordi 9, Jumppi 10, Siirisleikki 11, Aatintre 12, TPJ 13, Hersipersi 14, sitten löytyy Tulilaava 15, Kuningas 16, Andersson 17 ja Aressi tällä hetkellä ilman aikaa vielä siellä 18. Kaikki on lähtenyt softilla. Kyllä, ja Hersipersille tai Satin puolelle, että on tämä nyt ihan hienoa, että ajatusta jos TRS-aikajoissa, niin onneksi jos toisaalta aikajoissa ja sitten jos siellä tuli äsken Apinavahalta vähän sellaista tietoa, että tuota, ohitettavat loppuun, niin ainakin saattaa lisää haastetta, jos DRS ei toimi. Kyllä. Täällä ollaan Zumpin kyyvissä nyt tässä keskissä. Katsotaan tuolta vaihdetaan tänne tämmönen aika. Saadaan vähän kuvaa näistä eroista tällä hetkellä. Eli Kalkkers kädessä 60 takana on Nuutti. Siitä itse asiassa onko vähän reilu 300, niin Arttu, Simo 4, 700 osaa.
Itse 7000 osaa, niin Artun perässä. Tulilain vaan parantamassa tällä hetkellä omaa aikaa. Se on melkein sekunnin ensimmäisen sektorin, niin oli oma ajan alla. Joo. Tulilaiva, jota itse asiassa El Handeros veikkaili, mutta sitten samalla kyllä sanoi, että on tulilaivalla myös polkimen kanssa ongelma, ja itse asiassa en tiedä, onko se siitä johtuen vai jostain. Nostiko vaan jalan kaasulta? Mikähän on Aressin tilanne? Aressi tulee jälleen sisälle. Kyllä, kävi kokeilemassa siellä mediumia. Pitääkö viimeisille sekunneille asti niin tuota vauhtia piilossa ja sit yllättää? Siitä on tällä hetkellä aikaisessa toisen olevan Nuutin. Nuutin kyvistä nyt nauttia sitten. Katsotaan saako lyötyä kalkkerisi ajan vielä tässä aika jo viimeisillä minuuteilla. Ja siitä kohta ensimmäinen sektori aika saadaan omaan aikaan verrattuna 1/7 alle oman ensimmäisessä sektorissa, eli on parantamassa. Aressi ainoana, jolla ei vielä aikaa tosiaan ajoista ole, ja tosiaan kaksi kuljettajia joutu tältä päivältä jäämään pois. Siellä kysyttiin top 3 kommentaattoreita nyt, niin tuota, mitäs irti, sä oot sen varmojen vetojen puolella, niin... Nyt... Mä niin aika aion. Sanotaan, että tuota, no hei, en mä tiedä, onko se nyt aika ajoista. Laitahan kerran on tarkennut, aika ajot vai tuota, kisa? Mä nostan joka tapauksessa tuon Janetskin vielä tuolta esille, eilinen loistavaa vauhtia. Tällä hetkellä viidentenä, niin mä luulen, että sieltä tulee se tämän päivän niin sanottu musta hevon. Ottaa sitä, mä ei oteta kyllä sitä kumminkin parikolla istuttaa tällä hetkellä. Laittaa hiippari sitä. Anteeksi lamppukuviin, lamppu nopeilla kierroksella. Lamppu aloitti just. Kironin kysyy kisaan tuota... Top 3. Pelkiässä kyllä sattuu ja tapahtuu, on vauhtia ja vaarallisia tilanteita, niin tuota... Meillähän tämmöisellä veikkauksella, kun niin nostan sieltä vielä otetta Kalkkersi Nuutti ja vetästään yllärikortti sieltä vielä Kolari 25 kolmen kärki. Se on monivedossa, niin tota, vai onko se voittaja veto nimeä? Triplassa. Triplassa, niin tota, laittaa vähän kerrointa sinne tuota myöskin. Niin. Tota, se oli Dirtilöri-veikkaus. Itse heitän tällaisen, että Belgian GP voittaa Janetski, Nuutti toisena ja kolmanneksi. Mä luulen, että Simo tulee kolmanneksi. Että en ihan niin suurta kertoa tähän hae, mutta tota, niin suurta kertointa, mitä äsken... Tai no, en mä tiedä. Miten? Saas nähdä, mitä ottaa veikkaus tai... Muun sillä itse asiassa hiipparilla teen aika jo. Toivottavasti ei vaikuttanut hirveästi lampupaikkaan. Näin on tietysti tilanteita, millä ei mitään maha. Että... Sillä on minuutti jäljellä aika jo. Tai minuutti vajaminuutti aikaa lähteä nopeille kierrokselle. Ja... Totta, lampu aika loppu ja mennään sitten katsomaan, miten tuo aressi aika jo tuosta. Kyllä, ja lampu toiseksi. Onnistuu raapimaan sieltä erittäin hyvää. Siinä Kedon veikkaa Kalkkers, Simo ja Arttu. Ois kolmen toppi. Saa nähdä. Ei oo sekkeen kyllä huono veikkaus. Ei ole. Katsotaan sit tuota... Aressilla ei vielä aikaa ole taulussa. Aressilla ei aikaa, niin ei voi oma aikaa verratakaan. Ja itse asiassa tossa vaiheessa rattaa menossa, niin se aika pitäisi tulla nimenomaan just tältä kierrokselta, että ei kerkki enää tuosta lipualta noppaille kyllä millään. Tästä menee pitempään, mutta tosi. Itse aika jo aika on täyttynyt ja
Chappi veikkaa siellä, että Lamppu, Kalkkers, Simo. Ei oo muuten, ei oo huono, ei oo, sanottu, että ei oo huonoja tuota veikkauksia tässä vaiheessa. Parati vielä, Kalkkers parati vielä äsken omaa aikaa, 1.42.380. Ja Aressi toisiksi, viimeisellä yrityksellä, ja no, viimeisellä ainoalla mahdollisella yrityksellä. Niin tuota, tässä vielä Arttu Noppela on oma ajan alla toisessa sektorissa. 500-osaa katsotaan tähän loppuun, vieläkö saa parannettua, noustua sijoituksia lähtöön. Kyllä, nuutin ohja neljänneksi. Simokin tulossa, no Simo on 10 sekuntia jäänyt omasta ajasta, ei tule parantamaan. Mitäs kille näyttää purppuraa keskisektoria? Mitäs miesoletetut, naisoletetut ja kaikki muut, niin tuota, sotkiko nyt veikkauksia, kun Aressi kiilasi toiseksi tuonne? Eli Areessi vähän vajaa 40. Viimeisellä mahdollisella hetkellä, ei minkäännäköistä aikaa taulussa. Sitten tulee viimeisellä yrityksellä ja BOOM! Viimeinen mahdollisuus. Ja Janetskin astetta neljänneksi sen mukaisessa. Kyllä. Tiputtaa Artun viiennes. Meillä itse asiassa täältä tulossa vielä cheerleaf-leikki. Vähän liukkaan näköistä. 12, ei parantanut tällä. Meillä on itse asiassa aika jo maalissa. Vieläkö A-train? Ei voi luottaa tuohon kelloon kyllä yhtä. Se on tota, meidät niin monesti pettänyt. Ei, no, tällä kertaa. Se meillä tässä tää aika jo nyt oli ja kohta päästään nauttimaan itse GP:n huumasta. Chappi sanoi, että ei sekoita veikkauksia. Aressi ykkös. Kurviin tölvii aalto. No, toivottavasti, että päästään ekasta kurvista ehjänä. Käydään vielä aikaisemmin tulokset läpi. Eli Kalkkers käreessä, Paalu paikalta. Aressi toinen, Lampunvarjostin kolmas, Janetski neljäs, Arttu viides, Nuutti kuudes, Simo seitsemäs, Hippari kahdeksas, Fordi yhdeksäs, Kolari kymmenes, Tsuppi 11, Chiris 12, Aatinkren 13, TPJ siellä 14, sitten on Tulilaiva 15, Kuningas 16, Helsi Persi 17 ja Anderson United siellä 18. Ja siinä on meidän Belgian osakilpailun kuljettajat, kaksi jättäty leikistä pois. Tältä päivää eivät päässeet valitettavasti osallistumaan Huhtari ja Jokke. Ja mielenkiinnolla odotellaan, kun päästään kohta lämmittelykierrokselle. Kyllä. Ensimmäinen kierros tulee olemaan todella, todella ratkaiseva. Tietenkin tuo lähtö ratkaisi, ettei riko siinä auto, saapi hyvää startin kissaan. Se ottaa aika paljon siihen, tuota, ettei ei ole heti ekalla kierroksella käymään varikolla tuota, korjuttamassa siipiä ja minkälainen? Siipiä ja muita, niin valoita tätä pois. Saman tien nyt kello on pykälässä ja lämmittelykierrokselle ollaan lähdössä. Kyllä. Itse asiassa peli taas pätkii jostain syystä. Ei näkynyt kun joku hyvä. Teemu veikkaa tänne, että Janetski Arttu Kalkkers. Ja Janetski sanoo, että kerkkee käymässä sillä ajan vastaamassa, että ehei. Katso taas täältä. Vaihdetaan meille vielä kaikki mahdolliset tiedot tänne ja ollaan sitten valmiina kisastarttiin. Salmis veikkaa Lamppu Simo Kalkkers. Joo, nyt on ennen kuin kisaa starttaa, niin voi virallisia veikkauksia laittaa vielä tulemaan. Toki kisan aikana varmasti spekulaattaa vielä monesti, että mitä tässä tulee tulemaan pitää, mutta sanotaan, että teille ei ollut edes helppo veikata toisen kymmenelle kierrosalakkaan vielä kärkikolmikkoon, kun se turva-auto sinne tuli, niin se antoi ihan tuota uuden ulottuvuuden siihen kilpailun loppuun. Ja tämän totta kai taktiikka
taktiikka ratkaisi se aika paljon ja näyttäisi kelikki sellaiselta, että ei tarvitse tuota sadetta pelätä. Niin. Kyllä. Keli on kuin morsi ja antaa soija vaan. Eli lähtöjärjestys Kalkkers, Aressi, Lamppu, Janetski, Arttu, Nuutti, Simo, Hiippari, Fordi, Kolari, Tsumppi, Chirlis, Aatinkren, TPJ, Tulilaiva, Kuningas, Hersipersi, Anderson United ja kohta ollaan valmiita starttaamaan Belgian osakilpailu. Tätä OP Formula 1-sarjaa, toinen osakilpailu siis, eilen ajettiin Unkarissa, nyt tämä Belgian osakilpailu ja tänä ajetta vielä kello 16.00 starttaa toivon mukaan tuo Abu Dhabi aika-ajot ja siihen perään heti kisaa. Saahan selville. Saas nähdä tuota, onko Hersipersillä DRS kunnossa, miten tuli laivan polkimet. Ihan mielenkiintoinen. Ottais tästä lähössäni Janetskin kyyvistä vähän tuota starttia ja vaihtaa sitten, nähtäisi tuolta. Joo, mennään tuota Issalkumpaa sitten tuohon ensimmäiseen jolta minkälaisen startin saa tuosta. Kaksi valloa, kolme valloa, neljä valloa, viisi valloa. Ja sitten lamput sammuu, siitä päästään hyvin matkaan. Siististi vielä tullaan sieltä. Tultiin ensimmäinen kurvi kyllä. Itse todella puhtaasti tultiin ensimmäinen kurvi. Kyllä, siellä on eilisestä otettu oppia. Tuntiin todella nätisti kyllä tuo eka kurvi, ainakin pääsääntöisesti. Totta siinä Nuutti ja Simo eessä. Ja Cheers kyllä League. Tuolla turva-auto. Kyllä, mitä tapahtui Cheers League. Täällä on Kalkkers. Anderson on kärsinyt vahinkoa. Just päästiin kehumasta, että no eka mutka mentti kyllä todella siististi. Ei. Ensimmäinen mentti kyllä. Mitä tapahtui sitten? Cheers on siellä. Lamppu nousi lähdössä yhden pykälän heti ylöspäin ja otti hyvää startia siitä. Kyllä, kuitenkin nousi kakkoseksi Aressi ohi. Katsotaan, kun saadaan virtuaaliturva-auto päätökseen, niin virtuaaliturva-auto päätökseen, niin päästään ihan seuraamaan sitten kunnon kilpailua. Ja kyllä. Siellä Foo kannustaa. Let's go Tomi, Pasi, Juhani, Joni, Jani, Ismo, Niko, Sami. Kaikille vain. Siinä on rakkaalla lapsella monta nimeä. On vähän niinku hei ja kuningas keskeyttää myös. Ei kun anteeksi, ei keskeytä vaan olisiko internetti pätkinyt. Pätkinyt siellä, mutta pääs liittymään onneksi takaisin. Ja siellä on kisa jatkuu. Täällä on tiukka nippu. TPJ noista Tsumpista ohi tossa. Kyllä, kuittaa siihen. Mennään todella tiukassa nipussa. Ja lentikö siellä? Hän näytti siitä Tsumpin. Tsumpin etusiipi otti ainakin osumaan. Hersipersi varikolle. Mennään sitä kahta jälkeenpäin. Aressi on lampun perässä siellä ja Arttu itseasiassa heti ihan kiinni ja Janetski myös. Kyllä, päästään tuolta itseasiassa vähän eteenpäin katsomaan aitiopaikalta Aressi ja lampun menoa sinä. Lamppu siellä kaksi ja Aressi kolmantena. Todella lähellä mennään sinä. Ja Arttu pääsi kanssa. Aivan tähän vaihe laatikkoon kiinni. Sivu nousi Janetski ohi. Kyllä. 17 kuljettajaa mukana. Cheers-leikki ainut, keneltä kisa jäänyt kesken. Mielenkiintoista nähdä mitä. Tai kuulla mitä siellä tapahtui. Tapahtui tuolla ensimmäisen mutkan jälkeen. Ensimmäinen mutka päästettiin tosi siististi. Mitä tapahtui Cheerlessille sitten sen jälkeen? Tassu 17. Come on, Hers. Siellä on Hersipersin kannustusjoukko tänään runsaan joukkoon paikalla. Hersillä vähän leveämpää linjaa täällä. No, leveellä mennään. Parikolla käynyt ja
korjaamassa siipänsä ja kisa vielä jatkuu. Kyllä, Käressi Kalkkeras, Lampu toinen, Aressi kolmas, Arttu neljäs, Simo viides, Janetski kuudes, Nuutti seitsemäs, Hiippari kahdeksas, Fordi yhdeksäntenä, TP... Hei, tuleva auto, tsumppi keskeyttää ja saadaanko tuota, tässä tämän kurvin jälkeen olevalle suoralle, saadaanko vielä kumpiin. Siellä on tsumppi auto ja etupyörä puuttuu kokonaan. Ja... Kyllä. Turva-auto ja samantien varikolla alkaa järkyttävää vilske. Kaikki tulee hakemaan uutta kumia. Ei tule hakemaan uutta kumia, vaan nousi se kilpailun kärkeen tässä vaiheessa. Ja... Luottaa softin voimaan vielä tässä, mitä alla on. FO66A kirjoittaa Livechatin puolella, että Chiris Leikki menetti auto ylämäessä ja Hersi ja Andersson menetti siiven sitten siihen auton jäännöksiin. Niin tuota... Kuninkkala itse asiassa tuota, tekoäly ajaa. Niin, taitaa tehdä. Ei tuota, ole päässyt liittymään. Eli kuningas, jos oot kuulolla, niin tuota, kun liityt takaisin tähän, niin otat spectator modin. Sieltä valitset oman kuljettajan. Ja painat sieltä sitä kuljettajaa ja valitset sieltä tuota, sitten, että ota auto haltuun. Tai take control of your car tai jotenkin tälleen siellä lukee. Niin itellä kävi pari viikkoa sitten kanssa ihan samalla tavalla, niin pääsit vielä kisailemaan mukaan. Sen takia se näyttää nyt tollasena haamuautona tuolla välissä. Kyllä, se on. Siellä on nähtävästi edelleen sama niin kuin eilen oli niitä verkkoyhteysongelmia. Niin... Asissa onko... Onko tuota... Joo, se on kyllä kuninka auto. Toivottavasti saadaan kuningas vielä sieltä tuota... Kuningas lähti sessiosta, eli spectator modissa täältä valitte oman auton. En tiedä miten tuota... En muista tarkalleen miten se siellä näkyy, mutta tuota... Siellä pystyy valitsemaan vielä sillä tavalla, että pääsee sitä omaa autoa ohjaamaan. Lähetystietoihin voisi merkata peliin F1 2019. Puhvelin maito. Yritetään tuota, saadaan vielä lähetystietoihin semmonen lisään tässä turva-auto aikana. Ja tässä nyt on turva-auto aikana mahdollisuus myös ottaa niistä omista kotistudioista kuvia ja käydä laittamassa niitä Saimaan latsin tuota niin Facebook-sivulle kuin tuonne Instagram-sivuille ja myös Discordissa oli myös kuvakisa niistä ja siellä palkitaan parhaimmat tota, kuvat niin kotipizza lahjakortelle. Kyllä. Meillä pitäisi siellä lähetyksessä näkyä, tai on laitettu tuonne. Eli kuningas, kun menet sinne loppuun, niin paina ready appia. Sitten kun tulee se, menet sinne spectator mennuun, sinne on pakko mennä. Sitten valitset oman auton sieltä. Valihet sen oman auton sieltä, mitenköhän se... Hetkinen, mitä tapahtuu täällä? Toivottavasti on vaan... Bugi tai täällä... Toivottavasti on vaan pelin bugia. Pakko velkki olla pelin bugi. Oh, sillä ei jää kaverit päällekkäin ja ei autolle tuu mitään. Nyt jos kuuluu jo ihmeellistä tausta-ääntä, niin nyt on kyllä joku haluamassa remonttia tai sitten yrittää tulla tänne seinän läpi. Joo, en tiedä. Voi olla, että meidän studio on nyt kovaa tunku, niin siellä yritetään päästä sitten tuota seinien läpi. Jollain katuporolla yrittää tulla seinän läpi nyt. Toivottavasti tämä nyt ei kuulu hirveän selvästi ainakaan sinne. Kyllä, toivottavasti kuningas sapi. Onko kuningas saanut auton hallinnut? Käymme kahtoa. Kyllä, näyttäisi sinne. Hieno homma, saattiin kuningas vielä näillä
hyvin hatarilla muistikuvilla niin tuota, ja ohjeilla kisan mukaan. Ja vielä kaikista parasta tämän turva-auto aikana, että... Kyllä, ei menettänyt siinä sen takia sijoa. Ja... Oho, nyt on nimittäin mielenkiintoisen näköistä. Eihän tätä kestä kahta. Täältä kerrosta turva-auto sisälle, että päästään ihan muunnolla kilpaa. Että... Täällä yrittää tehdä pieniä formuloita nähtävästi, kun yrittää väkisin selkeän kiivetä. Kyllä. Sitä ne pikkuformulat tullut. Sieltä ne tulee. Siellä tulee F2 ja sitten. Sinä... Kalkkers jää kyllä nyt etäs TPJ:stä. Kyllä, ja eikö se ilmoittanut tässä, että tuota... Turvaa tulee tältä kierroksella. Tulee turva-auto tällä. Mitä tällä tapaa? Nyt on kyllä... Nyt on kyllä... Todella mielenkiintoinen, mitä ihmettä tapahtuu nyt. Tietää jo Kalkkers, että se ei ole tällä hetkellä kädessä. En tiedä, miten TPJ on täällä... TPJ... Yli 10 sekunnin kaulu. TPJ lähti saman tien, kun turva-auto lähti pois. TPJ johti kilpailua ja... Kalkkers pidettiin muuta porukkaa. Nyt on kyllä tuota... Erittäin mielenkiintoinen tilanne oli kyllä tuo. Sinne kaverit ajo... Päällekkäin. Nyt ei pysytä kyllä aivan kärryllä. Simo lähtee hakemaan kuninkaista ohitusta ulkokautta tuohon kaartteeseen. Kuninkas joutuu antaa tumman sinne. Mutta oli mielenkiintoinen, mutta ei mitään. Ei, TPJ-taktiikka toimii, kun muut antaa kerta siimaa, niin TPJ kuittaa siitä itselle 9 sekunnin eroa ja Kalkkersin auto näyttäisi kulkuja taas ihan normaalisti. Siinä myös tälleen kuningas pikkusen leveeksi ja nyt Artun kanssa sitten taistelua ja itse asiassa kuningas pyörähtääkin samassa. Kyllä. Hippari ottaa pienen osuman tuonne. Onko Aresin perään kärsivä auto vaurioon? Vähän sanonut tästä kuvaa kuulosta. Kyllä meillä nyt lähetys pyörivä ihan normaalisti. En tiedä mitä tapahtui, Kalkkers. En tiedä, mutta me luulen, että Kalkkers älyskö, että se on tällä hetkellä kilpailun kakkosena siinä vaiheessa. Näkikö se ollenkaan tuota TPJ-auto sitten omassa ruulossaan? Meidän lähetyksessä näkyy oikein selvästi ja samalla Persi nousi kuninkaan ohi, joka on ollut kyllä todella vaikeuksia sen jälkeen, kun turva-auto lähtenyt pois. Ja TPJ samalla myös kilpailun nopein kierros tähän väliin. Kalkkers ottaa sen kyllä saman tien takaisin. Kuningas... Eikös... Oliko se kuningas vai... Kuningas pyörähti siinä... Äsken, mutta tota... Miten säilyi ehjinnä hommella? Ei minkäännäköistä damakkeja tullut auttua. En tiedä, mutta sit se ei siellä oli ihan vaan... Rengasrengasta vasta ja se pyörähti. Että ei siellä kukka osunut siihen, että ei sunut... Itse minkälaisen se seinä eikä mihinkään ja tuota, se vaan pyörähti 360 radalla. Kyllä. Täälläkin kisan johtaja TPJ. Siellä yksi yli 7 sekuntia erralla toisena olevan Kalkkersiin. Lampunvarjostin 3, Simo 4, Arttu 5, Aressi 6, Nuutti 7, Janetski 8, Hippari 9, Porti 10, Tulilaiva 11, Ersipersi 12. Siellä on tuota, Simo on aika lailla lampun hollilla siinä. Sinun kyykissä tässä ollaan. Ja... Heippari lähestyy Janetskia myöskin. On sillä alla 30. No niin, nyt saa niitä veikkauksia ruveta laittamaan. Ensimmäinen turva-auto on nähty ja kuudes kierros on just täyttymässä. Ja... Tässä on vielä 16 kierrosta matkaa maaliin. Mielenkiintoista nähdä nyt, miten tuo TPJ:n ero on kutistunut merkkeen kahdessa kierroksessa puoleen siitä, mitä se oli. Kyllä, se turva-auton jälkeen. Ja ihan mielenkiintoista seurata muutenkin tuo keskikasti taas, mikä on täällä. Ja Kalkkers-kisan noppenkierros 1.48. Täällä on taas tällaista eilisen tyylistä 3-4 auton nippua, mitkä taistelee samoista sijoituksista. Niin
tässä joo. Esimerkiksi ollaan puolustuksen kyyvissä nyt. Joo, siinä on Janetski ja Heippari edellä. No, hyvä kolmen nippu tästä saa. Hyvä kisa aikaiseksi. Siellä kun on TPI sulaa, tulee sellaista infoa ja hersi kannattaa, että kyllä nostaa hersiä vaan ylemmäksi ja ylemmäksi. Siellä kysyikin Peltsi, että onko hersi tänään podiumilla, niin tällä hetkellä ei ole menossa ainakaan tässä kisassa podiumille, mutta kisahan on vielä pitkä ja sitten apurapiha jättää vielä tänään, niin Mene ja tiedä. Mahdollisuudet on ihan hyvät kuitenkin. Ja nyt mennään taas tuolla seinän läpi tuolta joku meidän studii on toivottavasti pystynyt vielä seinät pystyssä sen aikaan, että saadaan lähetykset hoidettua loppuun. Se on fanijoukko on ryntämässä heti tänne. Kyllä, saman tien kun huomasin, että missä, mihinkäänlaan studiossa siirretty, niin nähtävästi jäättiin kiinni. Kyllä! Siellä tosiaan tullaan jollain poravasaralla läpi, että kolina käy. TPJ kädessä enää 3,6 sekkaa Kalkkers perässä. Simo kolmantena, Arttu neljäs, Aressi viides, Nuutti kuudes. Kalkkersilla on kyllä taas kova lyönti ollut päällä. Ottanut TPJ:tä kiinni sen kuutisen sekuntia yli ja Simo jäänyt yli 3 sekuntia siinä takana. Kyllä. Lappu itse asiassa tipahtanut seitsemänneksi. Mitähän siellä on tapahtunut? Siellä on etusivi pitäisi olla melkein kokonaan irti. Kyllä. Mutta eilisen kolmen kärki on nyt sijoilla itse asiassa ihan samassa järjestyksessä, niin kolmen kärki on siinä 2, 3 ja 4. Eli Kalkkers eilen voitti Unkarissa. Simo toinen, Arttu tällä hetkellä neljäntenä, mutta eilen oli 3. Ja nyt lähtee Janetski, Hipparilla menee leveeksi. Janetski on vähän jarruttamaan ja nyt Porkkopos hyötyy sitä aika hyvin. Kyllä, nyt on ahasta. Pitäisikö vaihtaa kuvaruutu tänne. 3 rinnan mennään. Kuka antaa periksi? Ai, siinä Fordilla pyörähtää ja sinne ottaa nyt muitakin kärsijöitä. Siinä on muitakin kärsijöitä nyt tällä hetkellä. Siellä ainakin hajosi etusiipi. Etusiipi pitäisi hajota Hiipparilla, jos molemmat päädyt puuttuu. Kuningaksella antaisi itse keskeyttää. Kuningas, joka kisa muutenkin oli aika haastava myös verkkoyhteyksien takia. Kyllä, yhteyspätki, mutta oli siinä kolmantena kuitenkin turva-auton takana ja tänne takaisin saattiin kisaan, että katsotaan tekeekö TPJ nyt sen ratkaisu tällä turva-autolla tulisi käymään varikolla. Voi, kyllä vähän veikkasin. Kyllä. Sieltähän mies karttakin. Karttakin varikolle tähän samaan aikaan. Siellä nyt uskottaa, että Helsi Persi ottaa nousukonneen tästä ja hyötyy turva-autosta ja näiden muiden kolaarista tuossa. Siinä lähti vaan Fordilla oli kaikista ulomaisena ja tavallaan muut oli siinä eellä. Se oli niin, se kuoleman paikka. Se oli kuoleman paikka siellä ulkona, niin siinä auto pyörähtää ja siinä nyt on valitettavasti myös sijaiskärsijöitä. Ne Aatin se ottaa muuten 5 sekunnin penalti. Mielenkiintoinen nähdä mikä tuo lampujuttu oli. Lampu oli 2:nnä ja tipaatti silloin 7:nnä, niin nyt totta kai sitten sieltä puuttuu sitä molemmat siivenpäät ja parikolle tuli siinä, niin mielenkiintoista, että kuulla, että mitä siellä tapahtunut, että oliko omasta ajovirheestä vai ajanut johonkin, että etusiive oli menettänyt. Kyllä. Nyt siellä 11 siellä. Ja nyt mennään taas sitten turva-auton perässä. Otetaan hersi kuviin tässä. Epäilen, että ainakin vielä se puolesta kierrosta, en usko, että tältä kierrosta vielä päästäisi vielä jatkamaan kisaa. Joo, siellä on Aatinkre siellä 15 ja on nyt siellä ensimmäisen sektorin loppupäässä. Ja no en tiedä, saataisiko se
nippuu niin aikaisesti kasaan tässä, että päästäis jo hanaa lyömään tiskiin. Joo, Pinkreniä periaatteessa, no saattaa se olla ehkä tuohon kolmissektorin kerkkikö siihen. Mutta kyllä se tota... Epäilen kyllä, että vielä mennään kierros, että lyö tällainen petsi tähän. No, ei huono petsi. Mutta kyllä se näkee tota, että on tasainen katras ja vauhit on kaikilla samanlaisia ja pienistä eroista niin kuin muodostuu sitten se kokonaistilanne, niin tota, sillä haetaan kaikki mahdolliset edut käyttöön, niin se aiheuttaa sitten, että tulee myös niitä lipsahuksia ja nyt tota, nähtiin eilen turva-auttoja, nähdään näköjään tännekin. Tänne on nyt jo 2 turva-auttoa nähty, eilen taidettiin nähdä myös se 2 turva-auttoja täällä, jolla vielä puolessa välissä tänään ja nyt tässä mennään sitten vielä yksi kierros turva-auton perässä. Letkä saattiin kyllä kassan just ennen tuota kierroksen loppua, mutta nähtävästi vielä yksi kierros ajellaan sitä turva-auton perässä. Ja kyllä. Tässä on tuota, eilen otettiin esille lähetyksessä myös ja ollaan otettu aikaisemminkin, että tässä monesti tässä turva-auton takana tulee todella paljon noita rangaistussekunteja, mitä yleensä laskettaa sinne loppuaikaan tai varikolla kuitattavaksi, niin katsotaan nyt tää kierrosta, minkälaisella maltilla tuota, kuskit malttaa nyt ottaa tämän turva-auton perässä ajettavan kierros. Kyllä, se on tuota, tosiaan niin, ja monesti niin pelissä on vielä semmoinen bugi, että se antaa tuota, sille edellä ajavalla niin 5 sekunnin rangaistuksen, jos tuota, tälle hittolla vauhdilla joku ajaa siihen perään, niin tuota, se on vähän jännä, mutta tuota, toivottavasti nyt on tulilaiva ottaa itse asiassa 5 sekuntia, on ylittänyt ajolinja, miten se nyt sanottaisi. Ja ne on tosiaan ihan turhia tuota, tässä ajaa turva-auton takana niin lähellä, että väkisin osuu, niin joo, ne on aivan turhia sakkoja sitten. Anders United kävi varikolla nyt vasta ja itse asiassa tuli varikolta, yritti jaletkaa sitten kiinni, niin se otti myös 3 sekuntia rangaistusta heti varikolta tullessaan ulos, että sen, jos siellä on ollut entisiä rankkuja alla ja ne on saanut kuitattua nyt varikolla pois, niin nyt niitä taas sitten on 3 sekunnin verran kyllä kärsittävänä siellä. No, katsotaan. Siellä on kyllä muillakin on aika turhatta mediumia alla, että ainut on kärjessä on Kalker, Simo, Arttu ja Aressi 7 kierrosta ajetut mediumit. Sitten välissä on Aardella Nuutti, saman verran kierroksia alla. TPJillä tuoreet mediumit, siellä 6. Sitten on Hersi, Persi, Kolari, Janetski 9, Lamppu 10, Siippari 11, Fordi 12, Tulilaiva 13, Artinkre 14 ja Anderson United 15. Tällainen väliaika tieto, oliko jollain tuota veikkauksessa tämä kolmikko, mikä tällä hetkellä on kädessä? Kalker, Simo ja Arttu. Muistutko sen jollain, löytyykö semmoinen rivi? Kyllä, tässä on. Kisa pamahtaa seuraavan kierroksen jälkeen vasta puoliväliin. Kalkkarsilla on nyt samat kuviot kuin äsken, mutta äsken sillä erolla, että äsken oli TPJ edellä, mutta liekkö se sitten näkynyt tuolla Kalkkarsin omassa ruudussa, että siinä oli joku auto ees. Joo, oli kyllä ihmeellisen näköinen tilanne, sitä ihmeteltiin siinä joku tovi, mutta ollaan taas valmiina lähtemään ajamaan talla pohjassa. Toivottavasti tuota kaikki ottaa tämän turva-auton jälkeen maltilla, mutta kyllähän se ymmärtää, sillä on rahapotti, niin se on hirveen hinku, on sijoja ylöspäin nostaa ja haalia lisää niitä pisteitä, että pääsis sitten rahoille. Kalkkers ottaa siinä hyvin varmasti tällä homma haltuun niin sanotusti. Artulla on vähän liukasta siinä. Näytti, että olisi noussut ennen tuota linjaa jo Hersi, Persi ohi. En tiedä, pitikö taas ihan paikkaan. Mennään siinä Arton kyytti on siinä sijoista 2 taistelu Simon kanssa. Siellä on muuten Hersi, Persi, Kolari ja Janetski aivan lähellä. Tuleeko Kolari täältä ohi, saadaan kuvia. Janetski on myös. Janetski on siinä. Nyt tullaan Schumacher, et häkki, niin tota, vipaa tähän. Hersi, Persi on nyt se
ulomaan sinne kuntoon paikalle. Väleissä oli. Janeskin joutuu siinä antautumaan. Eikö hiippari on itse asiassa, joka joutuu tällä nyt antautumaan. Hiippari ja lamppu oli molemmat. Molemmat rellupuskit siinä ihan vierekkäin. Autot kuitenkin säilyy ehjänä. Kyllä siinä on. Rellun pippanat tehnyt tuommoisen sämpylän tuohon Fordin ympärille. Janetski kyllä hakee ahnasti nyt ohitusta. No, siinä on hersiperistä. Hetkellä on limpparit siinä. Onneksi oli tyhjä. Ei juuta siivoushommiin tässä välissä. Aressi oli 3 sekkaa penaattia siellä. Siivoja tästä vielä puuttuisikin joku remonta ja tuttu seinästä läpi tuleva, mutta siivoja vielä puuttuu. Elottaa pystyykö tähän tsikanin jarrutukseen Janetski. Ollaan siinä ollaan todella lähellä. Siinä on mukaan olla lampun varjastin. Kyllä ja molemmat. No en tiiä. Hyvin kyllä lamppu siihen hakkee. Tästä kuvaa kummasta vähän hankala sanoa. Fokuskin vielä hakemassa. Nyt ollaan. Tässä on todella tyypistä. Kyllä vieläkin tällainen nähdä täältä hiipparin kuvakulmasta tää, että miten tää pitkä suora. Niin tässä varmaan jokainen kyllä lähtenyt eri suunnasta hakemaan niitä ohituksia. Tulilaiva on 60 tässä hiipparilaten perässä ja Aatinkreen taas. Aatinkreen on itse asiassa hakkeen ohitusta varmaan nyt tulilaivasta. Ja kyllä kuvittaa sieltä siellä 13. Janetskin on samanlaista lampuparista nyt ohi sijaa 8. Kyllä tässä on todella tiivis nippu sijaa 8. 18 tuonne 15 asti, niin mennään todella tiivillä nipulla. Kalkkerissille näyttäisi kyllä sopivan tää perkiärata. Aressi on lähellä Simmo, nyt on enää 20 Simon perässä siellä käreessä. Kalkkerissille näyttää sopivan taas turva-auton jälkeen, niin melkein 3 sekuntia nyppässy. Hiipparilate ottaa itse asiassa 3 sekuntia rankkua sieltä siellä 12. Taistelee just siellä tiivissä nipussa. Ei voi sanoa, että on keskinippu tai häntänippu, on vaan nippu. Niin paljon porukkaa siinä. Todella pienellä erolla mennään nyt. On nimittäin kaikki on niin lähellä toisiaan. Ja nyt tosiaan DRS on taas käytössä, niin nyt tullaan näkemään. Ei taida olla itse asiassa vielä. Ei ollut takasiivet jostain syystä. Just äsken tuli viesti, että tältä kierrokselta, niin joo, no niin. Nyt tullaan vasta ensimmäisen DRS-alueelle. Tähän näin, ja nyt jos tästä katsoo, niin tässä pitäisi Simolla sitten DRS-alueella niin takaisin. Kyllä alue. Kyllä. Nyt siihen tulee Artulle painetta, se on aivan saletti. Arttu on niin kaukana Kalkkersin takana, että ei saa etua tuosta takasiiven aukaisusta, kun ei saa sitä aukasta. Ja Simo ja Ares siinä perässä taas vastattavasti saa DRS:n käyttö, eli tuon avattoman takasiiven. Niin siinä suoralla kyllä ero kuin yöllä ja päivällä, kun pistetään takasiiven auki verrattuna siihen, että sitä ei saa aukasta. Niin se on monta kymmentä kilometriä tunnissa enemmän vauhtia. Ulkokautta. Hieno puhas ohitus Polarilta. Siis ajatti TPJin tuonne ulkopuolelle. Kyllä. Janetkin näyttää, että Samasta ovesta tulee nyt sitten TPJ ohi. Toivottavasti ei ole auto ottanut TPJillä. Ei ole näyttä siltä, nyt on näyttävän todella liukkalta meno. Kyllä. Kalkkeri käreessä 3 sekkaa ero Arttu joka toisena. Simo siinä aivan peisissä 3. Aressi 0,5 sekuntia Simon perässä siellä 4. Sitten tulee Nuuttiin 2 sekuntia, Kolari 2 sekuntia, Janetski on 3 sekunnin päässä. Hiippari, late on ihan hersipersi. Lamppu kuittaa TPJin myöskin nyt tällä samalla kierroksella. Siinä on todella ahasta nyt. Kyllä. Ja hersipersi pyörähtää. Nyt ajettiin kyllä.
todella tiukka tilanne siinä on tuohon sikaan, niin siinä oli useampi auto nyt siinä samassa mutkassa ja oli melkein kolmen rinnan voi sanoa. Kyllä, ja nyt on jäänytkin sitten kolarin ihan perässä kiinni. Ja Hersberg varikolle ja tippuu tällä hetkellä 15. Kyllä. Janetskillä vauhti ylittyy. Äijällä oli hyvä nosto tuohon Essiin ja itse asiassa meikäläisen veikkaus taisi olla Kalkkers ja... Kolari oli sulla siellä. Niin, mulla taisi olla, oma veikkaus taisi olla Kalkkers, Nuutti ja Kolari, niin vielä ne on siinä taistelussa mukaan. Kyllä, valitettavasti sinne Livetsatin puolelle kyllä tämmönen tilanne on nyt Hersi-Persi. Oli siinä kärsijän roolissa sitten tässä tiukassa taistelussa sikaanissa kolmen rinnakkain ja löytyy nyt sieltä 15. Mutta tässä on vielä 8 kierrosta matkaa maaliin, niin ei kuulutella kirkossa yhtään mitään. Ja nytten, jos tultaisiin tällaisessa järjestyksessä näillä eroilla maaliin, niin Kalkkersin 3 sekunnin rangaistus, niin pohjalla siellä, niin otti silti tästäkin sitä voiton. Siellä piti muistaa, että siellä oli Kalkkersilla ja Fordilla ja Aressilla niin 3 sekunnin rangaistus. Kyllä. Erittäin vahvikas tämä mutkayhdistelmä ei, että melkein voisi sanoa, että täällä kaasulla ja Simo on päässyt nyt lähelle, mutta ei riitä vielä tälle suuren pätkälle. Täällä tullaan kyllä. Loppukomitkin on ohi. Kyllä. Kuittaa Kolari ja nousee siellä 7, TPJ 9, Porti 10 siinä. Aivan iholla myöskin. Aatinkre 11, Hippari 12, Tulilaiva 13, Andersson United 14 ja Hersi-Persi valitettavasti nyt kärsijä on sitten siellä 15. Nyt on Aressi todella lähellä Simoota. No, siellä on painostus käynnissä. Aressi tällä teknisellä osuudella saa tosi hyvin kiinni, mutta sitten se suoralla jää. Olisiko siellä sitten siivessä? Vähän enemmän siippejä Aressilla autossa. Se ei voi olla niin paljon mahdollista. Katsotaan sieltä voidaan ottaa vähän tätäkin esille, niin siellä on energiat kyllä käytetty. Ei saanut tällä suoralla vielä mahdollista ohituspaikkaa siihen. Nyt saapi takaisin, toki Simolla on myöskin takaisinkin auki. Arttu on siinä toisella siellä, mutta tää palvelee nyt Kalkkersia. Siellä on Kalkkersilla se 3 sekunnin penaatti, mutta täällä kun nämä kolme taistelee ja Arttukin joutuu siinä vähän valitsemaan, että mihinkä väliin energiaa, uusiutuvaa energiaa käyttää, niin Kalkkers on painellut 3,4 sekunnin kaulan tuohon. Ja Arttu jää todella hyvin tuon edellisen kurvin ennen tätä suoraa. Joka kierroksella saatti siihen todella hyvää ulostulon siihen ensimmäisen kurviin ja sen jälkeen sen kurviyhdistelmän läpi siitä, niin aina tuntuu, että Fordi lähtee hakemaan nyt varmaan ohitusta TP:stä. Aina tuntuu, että Simosta karkkaa todella etäs, mutta sitten taas tuo tekninen osuus taas, niin siellä Simo ja Aressi ottaa sitten kiinni. Lampun varjosti ottaa 3 sekkaan penalttia siinä siellä 7. Kuusi kierrosta matkaa maaliin. Siellä on voija kahto itse asiassa. Voitte laittaa kisaan kuljettaja-äänestykseen. Voitte laittaa sieltä taas tulemaan, että kuka on teidän mielestä ollut tämän kisan the mies. Tätä kuljettaja, niin olipa lähellä, että Aressilla mennyt tuon rengasmallin reuna. Tosi pitkälle ulos tuli tuolta radan ulkopuolelle. Simo on noussut sinne kolmanneksi tällä hetkellä. 4 sijaa nostanut itsensä ylöspäin. Lampun varjostin taas ollut
Hiippari ohella suurimpia kärsijöitä. Lamppu 7 tänä tullut 4 sijaa alaspäin ja Hiippari 12 myöskin 4 sijaa alaspäin. Siinä vähän vinkkiä tai apua tähän kuljettajan äänestyksessä, niin voitte tämän kisän kuljettajia laittaa sinne live-chatin puolelle, niin kuka on teidän mielestä ollut tämän kisän paras kuljettaja? Oh, nyt taas se on kyllä lähellä ja se Simo on isä vaatanut takaisin Pekon yli sekunnin päässä Artusta ottaa jo valmiiksi puolustavan linjan tuohon. Ja kyllä, kuittaa sinne takaisin auki. Mut ja sitten on... sit kyllä mennään perään lähtee alta Arresilla tuossa jarrutuksen jälkeen ja hyvin saa nytkin pidetty. Totta kai Arttu hyötyy tästä myös nyt kun on saanut viettyä tätä kaksikkoa vähän kauemmaksi. Kyllä. Tai jätehtyä kauemmas, että nyt mennään päin. Nyt sillä on varmaan kova aikomus yrittää saada tuo Kalkkers kiinni, että sillä on kuitenkin Kalkkersilla se 3 sekunnin penaltti alla, niin Artulla on kova yritys varmaan saada Kalkkers kiinni ja pääsi silloin tarramaan kiinni voittoon. 3.8 sekkaa, ei se nyt näytä kaventumaan pää olevan vielä. Niin kasvanut on vaan nyt tällä kierroksella koko ajan. Kyllä. Paikka on kuitenkin päässyt ajamaan ihan nyt rauhassa, ei tarvitse peilejä paljon tuijotella. Kedo on sanonut, että Kalkkers eri levelillä toisiin verrattuna. No, kyllä. Tällä hetkellä niin vakuuttavasti painaa siellä kädessä tässä menemään. Eilen otti Unkarista voiton ja nyt on lähellä toista kiinnitystä ja vankimmiten tuossa suurimman rahapotin metsästyksessä. Eli Kalkkers kädessä, Arttu 2, Aressi 3, Simo 4, Janetski 5, Nuutti 6, Lamppu 7, Kolari 8, Fordi 9 ja viimeisellä pistesijalla siellä Aatin Kreen. Eli 10 parasta napsii pisteitä joka kisasta ja 3 kisan jälkeen lasketaan yhteen nämä pisteet ja voittaja kuittaa 200 euron rihvuivan käteispotin ja siihen lisäksi vielä 65 euroa ensi syksyn Skynet-tapahtuma, lanipaikka ja Hersi Persin kisa tulee päätökseen ja virtuaalinen turva-auto. Hersi Persi on tuolla viimeisessä toivottavasti varikon sisääntulon kohdalla. Niin... Olisikohan ollu menossa varikko? Olis vienny varikkomuuri. Voi ollu, en tiiä. Ei tajuta sähän nyt rekkaan. En usko, et siihen enää saa, mutta... Joo, siinä on... Aretsa on herrelleen sanonut, että Kalkkersilla on vielä se rankku siellä. Eli... Keith Thunder, niin... Eilisen... jälkeen pistetilanne on seuraava, Kalkkers kärjessä 26%, eli 25% voittajalle ja otti vielä nopeamman kierroksen siihen, niin siellä on 26%, Simo toisena 18%, Arttu kolmas 15%, Fordi 4. 12%, Kolari 25% on sitten seuraavana 10 pistettä. Persi Persi 6, 8%, Chavis Leikki 7, 6%, TPJ on, anteeksi, TPJ on 7, 4%. Ei, kyllä se oli ihan oikea. Minä sekkoilen nyt. Eli TPJ on 8, 4 pistettä, Lamppu 9, 2% ja Atinkre 1%. Siellä äsken Simo kävi Aressi ohi tuossa edellisellä kierroksella, mutta Aressi kuittasi tuossa viimeisessä sikaanissa ja nyt on Simo taas ulkopuolella jarrutuksessa. Katsotaan saaks ajatettua Aressia. Ei saanut ajatettua pitkäksi tuosta kurvista. Hersi Persi, te kysyttää, onko Hersi Persi kunnossa ja onko Hersi Persi ylipäätänsä ohjaimet enää kunnossa? Siihen vain yksi tietää vastauksen. En sen saa nähdä, että kertooko. Onko siellä myöntiä? Kyllä. 3 kierrosta matka maalli. Kalkkers kädessä, Arttu 2,
4,6 sekkaa erottaa nämä kaverit ja... On hersi persi kunnossa vastas, tulit sä tinkään. Kyllä. Ja ilmeisesti olisiko ohjaa. ainakin niin luulisin. Toivottavasti, että pääsee tuohon Abu Dhabin kissaan sitten vielä mukaan. Kyllä. Näyttää, että Kalkkersia ei nyt rankku paljon paina tässä. 3 sekkaa on aikasakkoa tähän kissaan ja näyttää, että sillä sitä huolimatta painelleen tämän kisan voitto. Aressilla myöskin se 3 sekkaa siellä rankkua, niin siinä on tällä hetkellä ainakin Simo on tulossa ohi. Janetskillä on siinä vielä saumat kirja neljännelle sijalle. Toki miksi ei vaikka Simokki ohi? Niin ja tosiaan vielä 2-3 kierrosta on tuossa vielä matkaa, niin tuota, tässä vielä kerkiä tapahtuu mitä vaan siltä osin, että... Kyllä, Fordilla myös siellä 8 on 3 sekkaa rankku tähän kissaan. Siinä on kolari perässä 1,7 sekkaa ja hiippari 30 tässä kolarin jäljessä, niin näillä näkymin olisi Fordin tipahtamassa viimeiselle pistesijalle. Nyt lähtee lamppu hokemaan nuutista ohitusta. Kyllä, ja kyllä, sille kuittaa. Erittäin hieno oppikirjamainen ohitus siihen. Mielenkiintoista nähdä nyt, että mitenkä voimakkaasti Sivo lähtee tuohon nyt yrittämään tuohon Aressin perään ohitusta vielä. Siinä on kuitenkin 4 sekuntia Aressilla nyt sitten Arttuun jo, että kuitenkin 2 kierrosta jäljellä. Että lähteekö sinä enää riskeeraamaan ohituksella vai ajako ennemmin Aressin perässä sen loppukisa ja kuittaa sitten sen aikasakon turvin sen Aressin sitten pois. Aressilla kyllä näyttää todella liukkalla välillä tuo meno. Kyllä, sillä on kärkikuskilla, niin on 17 kierrosta näillä mediumilla jo taivallettu, niin siellä alkaa paras pito olemaan jo ehtoon puolella niin sanottu. Ikarus Pin sanoo tällä, että rellussa on voimaa. Kyllä. No, tässä esimerkiksi hiippari. Rellun pippana painaa, siellä menee. Mä Kalkkers kisan nopea kierros 1.46.192. Sielläkin on Williamsilla voimaa. Kyllä, ja siellä on se lisäpiste myös jaossa, että kilpailun nopeammasta kierroksesta, niin Kalkkers otti ensimmäisestä kisasta Unkarista sen 25 pistettä voitosta ja sen yhden lisäpisteen nopeammalta kierrokselta. Ja tällä hetkellä olisi tulossa, jos näillä sijoilla ja tällä aikajärjellä tullaan maaliin, niin myös tulossa täältä täyspistekohti. Ja nyt on Simo sitten iskemässä Aressia vastaan ja ihan heittämällä ohitus. Kyllä, no ei tarvitse spekuloida sitäkään, että lähtikö hakemaan ohitusta. Lähti hakemaan ja haki sen myös. Hieno ohitus. Erittäin hieno. Nyt siinä on Janetskilla. Janetski on 2 sekunnin päässä. Janetski ei annut sen nyt sen eron kiinni Aressiin. Se oli äsken 3,5 sekuntia tuolla edellisen kierroksen loppupuoliskolla. Andersen Knightin keskeyttää. Saadaanko se tänne kumpiin? Itse asiassa just tuossa kurkissa oli, ei näkynyt kuvissa. Eli taas tuo vasen oikein vasen yhdistelmä niin vaati yhden uhrin lisää. Toiseksi viimeistä kierrosta mennään. Kalkkers siis käreessä. Siellä kysyttää, että jos kisa loppuu näin, niin joutuuko Kalkkers ajamaan edes viimeistä kissaa, niin itse asiassa ruvetaan laskemaan pisteitä, niin ei riitä vielä. Ei riitä mitenkään. Ei riitä. Siellä Simolla on tällä hetkellä 18 pistettä edellisestä kisasta tällä hetkellä tulossa kolmanneksi. Artulla edellisestä kisasta 15 pistettä tulossa tällä hetkellä kakkoseksi. Niin ei riitä vielä se, että voittaa tämän kisan. Ei, kyllä siellä saa ihan loppuun asti pahtaa. Katsotaas, miten sitä Janetski on nyt se 1,5 sekkaa Aressin perässä. Lamppu on 2 sekkaa. Kerkkikö lamppu vielä ottaa sen 1,5 sekuntia reilu tuosta pois, että pääsis nousemaan Aressin ohi sen aikasakon turvin. Itse asiassa Fordi näyttäis nyt, että on repinyt eroa hiippariin. Kyllä. On säilyttämässä sijaan 8
rankusta huolimatta, mutta tuota, ei nollasta ennen kuin tipahtaa. Siellä on 3.3 sekkaa. Samalla pumppiin nousee kolari ohi. Kyllä. Mennään tosiaan toisen osakilpailun viimeistä kierrosta ja tämä että on myös sarjan viimeinen päätösosakilpailu Abu Dhabissa. Kello on nyt 20:03. Alustavasti kisa alkaa kello 16. Edelleen niin alustavasti, kun mitä tämäkin kilpailu piti alkaa kello 14, niin jouduttiin aloittamaan yli 10 minuuttia myöhässä, mutta ei anneta sen nyt enää häiritä. Että... ei. Toivottavasti, että nyt pitää tekniikka kutisa ja päästään silloin kello 16 aloittamaan tuon päätöskisa. Ja täältä Aressi on tulossa viimeisen kurviyhdistelmään ja... kyllä, siihen chikaaniin päästään Kalkkersin kyyvissä ja kohta ylitetään maaliin ja Belgian osakilpailu voittaa Kalkkers. Ja Kalkkers oli vielä kolmaa sinne vähän pyöritellekin. Kyllä. 3 sekuntia rankkua pois tällä kertaa, sillä ei ole mitään merkitystä viime kisan rankuista. Aressi itse tippuu tämän kisan rankuista jo muutenkin alemmaksi. Plus sitten, että siihen laskettaa se 3 sekuntia vielä niiden rankkujen jälkeen. Niin kyllä. Siellä oli muitakin rangaistussekunteja. Muitakin rangaistussekunteja alla, niin ihan mielenkiintoinen nyt nähdä, että tosta jos katsotaan, niin Warfocus pitää sijansa ja Aressikin pitää sijansa, eli todellisuudessa niin edellisin kisat rangaistukset niin ei vaikuta tämän päivän loppuun, tai tämän kisan lopputuloksiin. Ja tämän kisan lopputulokset pysyy ihan muuttumattomina, siellä oli jokaisella 3 sekunnin rangaistuksen saannella niin eroa tuota sen verran tuonne taaksepäin. Kyllä. Ja Kalkkersille toinen kisavoitto ja... ottaa sen täydellä pistepotilla mielestäni. Kyllä. 52 pistettä taittaa olla 2 kisan jäljestä ja todella vahva suoritus taas ja... näin ja näin. Suuri kiinnitys kohti 200 euron pääpottia. Kyllä. Siellä on... tuota Salmikselta hyvä pointti, että tuolla ajaessa ei itse välttämättä tajukka, että paljonko muut ottaa rankku, niin eli aina kannattaa painaa täysillä loppuun asti. Se on just näin, että siellä jos kaveri ottaa edes rankku, niin sinä äkkiä nostaa useamman sijaan. Katsottaisiin lopulliset tulojärjestykset, eli Kalkkers voittaa, ottaa kisan nopeamman kierroksen, eli 26%, Arttu toinen, Simo kolmas, Janetski neljäs, Muutti 5, Lamppu 6, Aressi 7, Forti 8, Kolari 9 ja Hiipparilate on sitten siellä 10 viimeisellä pistesijalla. Sitten on Aatinkren, Tulilaiva, TPJ, Anderson United, Hersi Persi, Kuningas, Jumppi ja Cheers Lake. Ja Hersi Persi, Kuninkaan, Jumppi ja Cheers Lakein kisa päättyi kesken. Katso taas täältä. On nyt pulpattaa meillä tulee viestiä tuonne. Työ voitte laittaa meille vielä kommenttia, kysymyksiä. Nyt olisi lyhyt aika tässä, vieläkö me lähdetään hakemaan kuskeja haastattelua. Ei me tässä välissä taita. Eikö meillä ollut eilen vähän puhetta silleen, että tässä välissä ei haeta tuota... kyllä, annetta kuskien keskittyä tuohon seuraavaan osakilpailuun. Osakilpailuja lähdetään tuota, hakemaan Elhanderos tähän väliin haastatteluun, jos on vielä siellä meillä kuulolla. Ei ollut aivan varma, että päässäkö tuota... tuollakin sitten se kuljettajat kysyi, että alkaako seuraava kissa suoraan kello 16, että tuota, alkaako kello 16 vai myöhästettäkö tuon alusekkoilun jälkeen, niin pitäisikö meidän ottaa vaikka... aloittaa se 16.15 vai 16.30, täällä on tullut vähän 16.30, että siellä on kulma pelle breikille tällä hetkellä tarvetta, niin pitäisikö meidän aloittaa lähetys kello 16 ja itse kilpailu 16.30? Eiköhän mä mennä kuitenkin sillä alkuperäisellä aikataululla, se on kuitenkin ilmoitettu tuonne joka paikka. Joo, kyllä, voidaan tuota, yrittää aloittaa siihen, jos saadaan kerittyä alkamaan. Niin kyllä, me laitetaan... ainakin lähetys myös saadaan silloin käyntiin, että toivottavasti saadaan kaikki myös silloin... kyllä, laitetaan tuota... kuskele info, mutta lähetys meillä alkaa ainakin kello 16. Kyllä meillä on tarkoitus on infottu joka paikka, että kello 16 alkaa kisa, niin yritetään pitää siinä kiinni. Ja nyt ruvetaan myötässä
touhuamaan näitä välijärjestelyjä, niin ollaan sitten valmiita tuohon kello 16 tapahtumaan. Meillähän hakemaan täältä tuon El Handerosin haastattelu, jos sieltä saadaan mies tänne mukaan. Jos on siellä, oli vähän hiina, että ehtiikö, mutta kokeillaan, jos saatais Handerosilta sieltä linjoille. El Handeros, joka oli meillä myös eilen kisan jälkeen siinä haastattelussa. Alattais tänne. Hyvää päivää, El Handeros. Hyvää päivää, mitäs tänne? Mitäs tänne? Tässä justiinsa laskeskellaan vähän niinku pisteitä, niin saadaan päivitettyä tuo pistetilanne sekä tuonne nettisivuille, että sitten myös tuohon meille live-lähetykseen. Siellä onkin Janetski jo kysellyt live-chatin puolelle, että mites pistetilanne näyttää, niin kerromme sen teille aivan kohta. Otetaan tässä nyt karvalakkimallilla ensin tämä lasku. Eilisiä tämän päivän näiden pisteiden kautta. Kyllä. Miltäs Handeron silmä näytti Belgian osakilpailu? Oli oikein mielenkiintoista nähdä, että koko kisa saatiin vedettyä, että oikeastaan kuivalla. Että mä vähän olisin toivonut, että olisi satanut jossain kohtaa, koska siinä kohtaa Euros ja Spoon, mutta olisi ollut oikein mielenkiintoisia, koska niitä ei enää vedetä kaasupohjasta missään kohtaa. Kyllä. Kyllä, ja Belgia on itse asiassa hyvin useinkin sattuu olemaan märkä keli, mutta tänään oli keli kuskien puolella, sai painaa kaasupohjassa suuren osan rattaa. Joo, ja oikeastaan nyt toi top 3 ei oikeastaan yllättänyt, vaan mä osasin odottaa, että siellä Kalkkarissa Simo ja Arttu löytyi jossain järjestyksessä kumminkin top 3:ssa. Pajilla oli hyvin vauhtia, mutta se mikä pisti mun silmään, niin minkä takia Kalkkers päästi toimimaan TPJ:n niin sen ekan turvalta aikana karkuun, niin mä haluaisin siihen saada kommentit, mikä siinä oikeastaan oli. Meillä oli vähän sellainen veikkaus, että siellä oli jokinlainen bugi ja se ei nähnyt sitä autoa ollenkaan. Et jossain pelissä ainakin tuntuu tekemään se, että se hävittää sen toisen auton sitä eestä välillä pois. Niin en tiedä, voiko tämmöinen olla siellä. Joo, en tiedä mikä bugi on. Oliko yltikö mennä TPJ-pistelle tänne? Ei yltänyt, että ei sillä tavalla ei ollut kisaan kulkuun nyt vaikutusta, mutta oli se kyllä erikoisen näköinen tilanne. Siinä katsottiin ja ihmeteltiin itsekin, että mitä ihmettä Kalkkersi päästä 9 sekkaa TPJ siinä karkkaamaan, mutta en tiedä, todennäköisesti joku bugi siellä on ollut nyt pelin puolesta, että Joo, tää on ollut ehkä jo, jos mä oikein muistan, on ollut aikaisemminkin jossain, just tän saman sarjan peleissä, mut mä en muista toi missä pelissä. Joo, se on kyllä on mielenkiintoisia tilanteita tarjolla meille F1-set täällä. Kalkkers on ottanut nyt 2 kisavoittoa ja molemmissa kilpailussa vielä nopein kierros, niin löytyykö Kalkkersille pysäyttäjiä Abu Dhabista? En mä usko, että mä uskalla väittää, että kyllä Kalkkers sieltä on pistetilanteessa niin hyvin, että sillä riittää periaatteessa, että vähän sai pisteellä maaliin, jos mä nyt itse on nopeasti laskenut oikein. Siellä näyttäisi, että siellä on Kalkkersilla 52 pistettä, Arttu toisena. Arttu ja Simo on tasapisteessä itse kaikissa jälkeen, niin molemmilla on 33 pistettä tällä hetkellä ja siis näyttäisi olevan silleen, että Ford Focusella olisi 16 pistettä, joka on tällä hetkellä neljäntenä. Joo, kuten mä arvattaa, että siellä on selkeä top 3. Kalkkers oli mulle oikeastaan semmoinen yllättä, että mä en itse jo koskaan nähnyt sen aiemmin, kun kaikki mun analysointi menee ihan
näiden kisojen perusteella, mutta hyvä vauhtia näyttänyt, että top 5 riittää, että voi ihan säästellä melkein Abu Dhabi läpi. Siellä on siinä on ainut oikeastaan, mikä voi, siinä on Artun tai Simonin pakko voittaa, jos mennään melkein ottaa kiinni, koska toisesta sijasta saa 18 pistettä ja siinä on ero on 19 pistettä Kalkkersin, niin siinä on melkein Artun tai Simon on voitettava Abu Dhabissa, jos mennään korkeammalle palkintopallille kammuta sitten kokonaistilanteessa. Totta. Ja sitten se vaatii nimenomaan sen, että Kalkkers ei itse saa edes olla pisteillä välttämättä. Tai saa se olla sijalla 9-10. Kyllä. Veikkaan, että voi, tai voi ottaa sillä tavalla turvallisin mieli, että ei tarvitse välttämättä ajaa kisan voitosta, että voi jotkut tilanteet ottaa hyvinkin maltilla ja mutta mielenkiintoista nähdä, vaikuttaako sitten tuossa päätösosakilpailussa. Mutta siinä on kuitenkin niin tiukkaa taistelua ja jokainen varmasti sinne korkeammalle palkintopallille haluaa, niin usko, että Arttu ja Simo lähtee tekemään kaikkisa tuon kisavoiton eteen. Totta kai lähtee voittamaan, tänne on tultu. Niin kuin Arttukin oikeastaan sanoi omassa haastattelussa eilen, että vituttaa kun ei voittanut. No sehän se, kyllä. Se on kisailijan luonne, niin kyllä sitä aina lähtee hakemaan sitä parasta mahdollista tulosta. Ja jos ei ole korkeammalla, niin kyllä se aina sitten on pieni pettymys. Mutta jos meillä on... Otettaisiin tuosta vielä juttuu vähän. Ei ole ihan vielä koko pistetilanne siinä. Aika lähellä siinä on, että Kalkkers on 52 pisteellä kädessä. Arttu ja Simo on tällä hetkellä jaetulla kakkossijalla 33 pisteellä, Ford Focus neljäntenä 16 pisteellä. Sitten on taas tasapisteessä viiennellä sijalla niin Janetski ja Koori 18 pisteessä. Sitten on seiskasijakki jaettu, siellä on Lamppu ja Nuutti on 10 pisteessä. Siellä on enemmän nimenomaan nyt ratkaista näitä jäämäsijoja oikeastaan ykkösiä, on melkein kokonaan ratkaisu nyt. En ehkä niinku itse pääpaino jäännytyssä just että ketä ei, et nimenomaan vaikka Lamppu ja Nuutti, että kumpi on edellä ja näin edespäin. Et enemmän näitä kannattaa saada varmaan vielä enemmän, että todennäköisesti Kare... Vittu. Todennäköistä, että sehän käy silloin, että Arttu ja Simo karkaa maisemaan ja sitten ei... Niin, tää meidän top pistesi johtaja, niin... Josta jonkaisit Kalkkersakkon, niin säästelee jo, on tulee maaliin todennäköisesti kuudentena mun veikkaus. Siellä on tosissaan niin Kalkkers kädessä 52 pinnaa, jaetulla toisella siellä on Arttu ja Simo 33 pinnassa, niin sen jälkeen alkaa tuo pistetilanne tasoittumaan kummasti, niin siellä on just sanotaan kolme ulkopuolella, niin on tiukka kisa sitten näistä viimeisistä rahasijoista. Eli viisi parastahan meillä ottaa rahoja ja siinä on oikeasti, niin Fordilla on neljännellä siellä 16 pinnaa ja onko sille siellä 11 asti jo esimerkiksi 6 pistettä, niin mielenkiintoista nähdä. Hei, millä mielellä Abu Dhabi? Mitä odotuksia sinne? Abu Dhabi on siitä mielenkiintoinen rata, että ekat kaksi sektoria on oikeastaan melkein tarkoitettu kisailua, että hyvin nopeita on siinä sen pieni syheräosuus tietenkin ennen pitkiä suoria, mutta mä veikkaan, että todella tiukkaa taistelu tulee olla, että aika paljon rintarinnan tilanteet tullaan näkee sadetta nyt, tosin me pelataan Code Masters peliä, niin ihan varmana nyt kun mä sanoin, että ei saada, niin ihan varmaan aina jossain jomaskumassa, jos aika aivan varmana sataa. Niin mä uskallan väittää näin, että Abu Dhabi vähän, tai se tasoittaa eroi. Kyllä, ja siellä on tosissaan niin pitkiä, pari pitkää suoraa, siellä mennään
mennään todella vauhikkaasti ja siellä on erittäin näyttävät rata-alueet, siellä on vähän turva-aluetta, mutta sitten on myös semmoista vähän rataa tai tuota katurata-tyyppistä syheräossuutta, missä sitten tuota, niin mennään lähellä seiniä, niin siellä tuota, pienet virheet maksaa, mutta tuota, erittäin näyttävä rata on kyseessä ja tosiaan niin mielenkiintoista nähdä, että tasoittaako tasoeroja se kisa, mutta me ruvetaan tässä nyt puuhailemaan näitä järjestelyjä, että saataisiin kello 16 tuo kisa alkamaan, niin tuota, katsellaan, jos vielä tuo Abu Dhabin jälkeen saataisiin äijä vielä podium miesten jälkeen niin tuota haastattelu. Joo, jos vain lähetyksessä on aikaa, niin kyllä mä voin tulla. Tehän kuule tälle. Me pistetään hetkessä lähetys poikki tässä ja ruvetaan puhailemaan näitä, niin kello 16 viimeistään lähetys yritetään laittaa vähän aikaisemmin tuossa, jos saadaan tuota, kaikki vaan pelittämään niin kuin pitää, niin tuota, viimeistään kello 16 palauttaa. Jes, moro. Se on moro. Joo, laittaisi lähetys poikki ja tosiaan jatketaan sitten pienen hetken päästä. Kyllä, semmonen sanotaan vartista tai tuota, jos tuurilla on, niin 10 vaille aloitetaan lähetys ja sitten tuota, jos ei ole tuurilla, niin sitten kello 16 viimeistä. Palataan silloin. Moro! Kiitos. Moi!